Mitä sä täällä oikein hiippailet? Varasta roskia, homo. Terve. Terve. Mulle kävi tällä tavalla. Anita, täällä on asiakas. Ja mitä hän teille? Taskut tyhjiksi äkkiä. Tää? Onks tää joku ryöstö? Tää ei olis kuule ihan ensimmäinen kerta, kun täältä häviää kehyksiä. Joo. Mä oon tullut tänne vaan ihan vittu ostoksille, että älä vittu tuu! Esa, mitä nyt? Tää vitu naakka! Hän yritti varastaa kehyksiä. Anita, mikä sua vaivaa? Tule saattamaan tätä neitiä, minä hoidan nuoren herran. Anteeksi tämä. Meidän Anitalla on niitä naisten juttuja varmaan. Ikuiset roiskeet vai? Te halusitte katsoa kehyksiä.